hinkkasin sitä. Mitä se niinku? Hinkkasin sitä. Hinkkasin. Putsasin, hinkkasin. Voi vittu. Se toimi. Putsasin, hinkkasin. Liikuin. Ja sitten se lopetti. Oho, menit nyt aikas mieleen. Siis mä olin oikein innossani, että se alkaa toimimaan, mutta ei siis mikään toimi. Sun pitää keskittyä tuossa joidenkin ammattilaisten kanssa. Putsasin, hinkkasin. Voi vittu. Se toimi. Putsasin, hinkkasin. Jätin sen pöydän eteen. Hinkkasin 10 sekunnin ajan. Se toimi. Ja sitten se lopetti. Niin Otto, mitä vittua nyt taas?